Voidaan mä mennä johonkin sivumpaan, niin on saatu kiinni. Vai ottaa sun kyytiin. Mä oon gas stationille, että please hurry. I'm coming. Please don't kill me, Eino. Löysin sun. Okay. Let's go. Oh, damn! Soitan... Mä koitan soittaa. I guess you don't like it. Tää on mun lentokone. This is not mine. Siinä se on. Se on sama. Tää on vihreä. That shit is not green. I'm colorblind, bro. Älä, Eino. Don't do it, please. Eino, älä please. You. I was trying to